lajitoverit ja muut paikalla olijat. Tervetuloa Jyränkökuoron perinteiseen Uunon lakittamis- ja vuoden Uunon julkistamistilaisuuteen. Tämmöinen vappuinen sää meille on tullut ja yritetään kaikesta huolimatta viedä tämä ohjelma oikein hyvin. Aurinkohan tuolta näyttää hyvin jo tulevan esiin. Ensimmäisenä esiintyy Heinolan musiikin ystävät. Heitä johtaa Markus Ihajoki. Sieltä voi antaa aplodeja tuolla kivasti katoksessa. Ja he soittavat ensimmäisenä Heinolan kylpyvieraiden marssi. Olkaa hyvä. Musiikin ystävät. Seuraavaksi laulaa Jyränkökuoro ja Jyränkökuoro laulaa Ari Niskasen johdolla. Seuraavat kappaleet, tämmöinen kuin Kom, jonka on tehnyt Monika Åslund, ja Tänään, jonka on sanoittanut Lauri Viita ja säveltänyt ja sovittanut Ari Niskanen. Suomi, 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 Suom
Kiitoksia, Jyränkö kuoro. Seuraavaksi seuraa juhlapuhe. Tänä vuonna juhlapuheen pitää kuoromme johtaja Ari Niskanen. Ole hyvä. Kiitoksia, Ismo, ja tervetuloa tosiaan minunkin puolestani kaikille teille heinolalaisille. Minäkin hän olen Heinolan poikia alun perin. Ylioppilaaksi väittelin tuolta Lyseosta aikoinaan. Ja tämä kaupunki on aina mielessäni pyörinyt. Samoin kuin tämän kaupungin suurmies, jonka vatsas tässä on, eli Uuno Kailas, joka oli sanataiteilija, runoilija viimeisen päälle. Harmi, että elämän lanka katkesi niin nuorena. Runoutta olisi varmaan syntynyt runsaimmitoin lisää vielä, mutta hyvä näinkin. Ja tästä tuleekin tämän puheen varsinainen aihe, nimittäin nuo sanat. Ne ovat erittäin mielenkiintoinen asia. Mikä on niiden merkitys? Miten ne sanotaan? Tai minkälaista sanastoa, minkälaista kieltä eri yhteyksissä käytetään. Nythän vappuna kuullaan näitä poliittisia puheita. Ja tuo politiikan sanastohan on sitten ihan omanlaisensa. Tullaan siihen vielä vähän myöhemmin. Eri kielissä on paljon sanoja. Tietämäni mukaan eniten sanoja on englannin kielessä. Kaikkihan aina, tai monet ajattelevat, että kyllä minä sitä englantia hyvin osaan, kun osaa 1000 sanaa. Ei se oikein riitä Newsweekin lukemiseen alkuunkaan. Eli englannin kielihän itse asiassa on vaikea kieli, jos sitä oikein hyvin haluaisi osata. No, joka tapauksessa kulttuurisidonnaisuus on myöskin sanoissa merkittävä asia. Eri maissa, eri syistä on joillekin asioille paljon sanoja. Nyt vappuna tulee mieleen, että kuinka paljon suomen kielessä on esimerkiksi humalatilaa merkitseviä sanoja. Niitä on todella paljon ilmauksia. Se kertoo jotakin suomalaisesta kulttuurista. Arabian kielessä on kuulemma satoja sanoja, joiden merkitys on kameli. Samoin kuin eskimoiden inuittien kielessä lumi on sellainen asia, jonka sanasto on varsin laaja. Lammasta merkitsevää sanaa ei ilmeisesti kuulemma ole ollenkaan siinä kielessä. No, uusia sanoja syntyy koko ajan ja sanojen merkityksetkin vaihtelevat. Se on mielenkiintoinen tämä, kun on paljon ja vähän esimerkiksi. Niin aikaisemmin, ainakin silloin kun minäkin koulua kävin Heinolassa, niin vähän tarkoitti sitä, että on todella jotain, on vähän rahaa. Mutta nykyisin se ei tarkoitakaan sitä, kun joku sanoo, että asia on vähän hyvä, niin se onkin paljon hyvä. Se on hyvin hyvä. Siis vähän merkitseekin paljon. Aika mielenkiintoinen juttu. Tai erilaiset ilmaukset. Meidän työpaikalla, mun työpaikassa Lahden kansanopistossa, oli opiskelijana joku vuosi sitten tyttö, jonka toinen vanhemmista oli ranskalainen ja toinen suomalainen. Ja tämä tyttö kysyi meiltä, että mitä se tarkoittaa, kun suomen kielessä sanotaan, että joku haisee vanhalle viinalle. Että mitä viinaa se on, se vanha viina? Jolloin mietittiin sitten, että ehkä se on konjakki, ja konjakkihan on vanhaa. Erittäin vanhaa viinaa. Toinen asia on sitten, että kielen
merkityksessä tämmöiset negaatiot on suomen kielessä hyvin yleisiä. Suomihan on lähellä Venäjää. Suomi on tämmöinen lännen ja idän kohtauspaikka. Ja saattaa olla, että nämä tulee venäjän kielestä, tämä tyyppiset ilmaukset. Tai niiden tarve. Neuvostoliiton aikaanhan hyvin yleinen venäjän kielen verbi oli semmoinen verbi, joka merkitsee jonnekin päästämistä. Puskat, pustit. Ja siihen liitettiin usein venäjän kielen yleisen käytetty sana niet. Elikkä niepuskaajut, nieprapuskaajut, niepuskaajut. Elikkä ei päästetä sisään, ei päästetä ulos, ei päästetä ohi. Yleensä se ei aina liittyy siihen. Suomessakin on näitä negaatioverbejä. Olen ajatellut ehdottaa kielitoimistoon, että tehdään tämmöinen uusi luokka, koska ehtiä verbihän on esimerkiksi sellainen. Hyvin harvoin kuulee jonkun sanoa, että ehdin. Useimmiten en ehdi tai en ole ehtinyt. Tai sitten viitsiä, en viitsi, en ole viitsinyt. Mielenkiintoista tämäkin. Mutta Suomen omituisuuksia on tietysti sitten se, että meillä on ihan omia sanoja sellaisille sanoille, jotka melkein kaikissa kielissä on samoja. Yleisinhän on tämä sport. Sport tarkoittaa urheilua. Tänään tuli muuten hieno sport-filmi Litmasista. Mutta Suomessa se on urheilu. Ja sehän tulee urhea-sanasta tai urho-sanasta. Joku on urhea urheilija, vaikka söisi mitä mömmöjä. No joka tapauksessa. Samoin äiti, suomen kielen sana. Muissa kielissä se, melkein kaikissa muissa tunnetuissa kielissä se alkaa M, se on mama, mother, kaikkia näitä. Suomessa se on äiti. Minkähän ihmeen takia? No, joka tapauksessa tämä siis sanojen maailmasta. Mielelläni itsekin sanaa käytän ja olenpa jopa laulujakin sanoittanut. Mutta tuo Lauri Viita, joka sanoitti tämän tänään laulun, niin hän oli minua paljon parempi mestari tässä asiassa. Okei, lopuksi sitten vielä pakollinen vappuvitsi. Ja se pakollinen vappuvitsi, kun kerran vappu on tämmöinen poliitikkojenkin juhla, niin liittyy politiikkaan. Kekkonen, Urho Kekkonenhan ennen presidenttiyttään oli pääministeri monessakin hallituksessa. Ja siellä oli sitten muitakin tunnettuja poliitikkoja mukana, muun muassa Johannes Virolainen, raittiusmies viimeisen päälle. Hänhän lupasi, että sitten hän korkkaa viskipullo, kun Karjala saadaan takaisin, mutta niin ei kuitenkaan koskaan hänen elinaikanaan käynyt. Toivottavasti ei myöhemminkään, se tulisi Suomelle liian kalliiksi. Joka tapauksessa Virolainen oli Kekkosen hallituksessa ministerinä ja tuli myöhässä hallituksen kokouksiin. Hänellä oli vatsahaava todettu ja Virolainen sanoi, että lääkäri sanoi, että teidän ei pitäisi juoda kahvia, ei polttaa tupakkaa eikä käyttää alkoholia, niin mie sanoi lääkärille, että kuinkas mie heidät nyt sitten lopettaisin, kun mie ei ole heitä koskaan käyttänytkään. Jolloin pääministeri Kekkonen totesi, että ihmisen pitäisi elää niin, että hän voisi noudattaa lääkärinsä määräyksiä. Kiitoksia ja erittäin hauskaa, onnellista vappua ja kesää kaikille teille. Kiitoksia, Ari. Seuraavaksi päästään sitten ohjelmassa ensimmäiseen huipennukseen, mikä on Uuno Kailaan lakitus. Tuolla suuressa maailmassa näissä lakituksissa on ollut tapana, että yleisö ottaa lakin pois, jonka jälkeen he sitten laittavat sen omaan päähänsä takaisin. Josko me voisimme toimia niin, eli nyt kun meidän kuoron puheenjohtaja Petri Häkkinen tulee asentamaan Uuno Kailalle lakin päähän, niin sen jälkeen sitten mekin saadaan laittaa lakki päähän. Eli Petri, ole hyvä. Sitten saisiko turvamiehet paikalle, koska tarvii noita portaita pitää pystyssä, ettei käy katastrofia. Lakki on hienosti piilossa tuolla muovikassissa. Hyvä.
Kiitos musiikin ystävät, tämä oli vappufanfaari, jonka on säveltänyt Tommi Suutarinen. Tommi on tuolla takana, antakaa aplodit vielä Tommille. Ja sitten Jyränkökuoro jatkaa laulamaan ensimmäisenä Joiku-nimisen kappaleen, joka on Jukka Linkolan tekemä ja Ari Niskasen sovittama. Ja tämän jälkeen Jyränkökuoro laulaa Punaista samppaniaa, joka on Rauno Lehtisen säveltämä ja Ari Niskasen sanoittama ja sovittama. Umpe et sika ohu, umpe et sika ohu, umpe et sika ohu, umpe et sika. Maale ilale jalulole jalulole, maale ilale jalulole aleloila. Maale ilale jalulole jalulole, maale ilale jalulole alekeloila. Lula leke lala leiloila lua leia, lula leke lala lei lula leke leiloila. Umpe et sika ohu, umpe et sika ohu, umpe et sika ohu. Sitten seuraavaan juhlamme kohokohtaan, ja kohokohta on vuoden Uunon julkistaminen. Vuoden Uuno 2017 tunnetaan suuren yleisön keskuudessa sujuvasanaisena, pakinoitsijana ja eläinten ystävänä. Myös hänen rakkautensa klassiseen musiikkiin ja kuorolauluun on laajasti tiedossa. Mutta tiedetäänkö se, että jo vuosikymmenten ajan monien kaupunkimme kulttuuri- ja yleisötapahtumien
alkuperäinen ajatus on syntyisin tämän vuoden Uunon ehtymättömästä ideageneraattorista. Hänen työpanoksensa lukuisten tilaisuuksien mahdollistamisessa ja toteutuksessa on ollut merkittävä, mutta harvoin julkisuuteen kuitenkaan tuotu. Jyränkö kuoro haluaa kiittää vuoden Uunoa tästä monivuotisesta pyyteettömästä myyrän työstä ja takapiruna olemisesta heinolalaisen musiikkikulttuurin hyväksi. Viimeisin paljon kiitosta saanut ja näkyvyyttä saanut vuoden Uunon projekti on Suomen 100-vuotisjuhlien kunniaksi koottu Gloria-kuoro, joka esitti maaliskuussa upean Vivaldin Gloria-teoksen musiikkiopiston oppilaiden jousiorkesterin säestyksellä. Projekti oli hieno näyttö siitä, kuinka paljon kaupungistamme löytyy osaamista ja onnistumista hyvän idean toteuttamiseksi, kunhan joku ensin tapahtuman ideoi. Tämän vuoden Uuno, vuoden 2017 Uuno, Eira Pitkänen, ole hyvä, tuletko tänne? Hyvä Eira. Petri Häkkinen ojentaa ensinnäkin diplomin, missä kerrotaan Eira Pitkänen vuoden 2017 Uuno ansioistasi Heinolaa virkistävänä kulttuurellina henkilönä, toivoo Jyränkö kuoro. Ja sitten siinä on kunniaksi vielä Uuno paita, joka kuuluu tähän rekvisiittana. Selvä. Uuno ei halua, että pukee paidan päälleen, mutta Uunon toivoisi haluavan pitää kiitospuhe. Vai että Uuno-paita. No minähän melkein joka päivä sieltä Uunon syntymäkodin paikan ohi ajan pienellä mustalla ponilla. Nyt meitä on sitten kaksi Uunoa siellä samoilla maisemilla. Ei kuulu vai? Joka nyt kuuluu? Okei, no nyt huudan kovemmin. Sanotaan, että kukaan ei ole profeetta omalla maallaan ja sen takia tietysti tekemisensä, kun omalla maallaan esittelee, niin jännitys on tietysti suurempi kuin jos tuolla kävisi jossain Siperian perukoilla esiintymässä. Mutta omalla maalla saadut kiitokset myöskin lämmittää kaikkein eniten niin, että nyt on aika lämmin. Tämä on suuri kunnia ja niin suuri, että siitä riittää siivuja jakaa kaikille, jotka on mahdollistaneet tämän tämmöisen toiminnan. Vuosien varrella tähän on osallistunut näihin konsepteihin Heinolan mieslaulajat, naiskuoro Fiores, Jyränkökuoro, josta aplodit sille, antakaa vaikka nyt. Ja myöskin kirkonkuoroista on osallistuttu. Musiikin ystävien puhalinorkesteri on ollut monesti mukana. On ollut solisteja, lausujia ja tietenkin tekniikkamiehiä myöskin. Ja mikä hienointa, ne on olleet talkoojuttuja. Ja tietenkin suuri kiitos kuuluu myöskin Heinolan kulttuuritoimelle, joka on näitä, toisaalta näitä tilannut näitä ohjelmia, toisaalta sitten antanut puitteet. Kiitos Heinolan musiikkiopistolle. Ja uutena tämän Glorian myötä tuli seurakuntia peräti 3 kappaletta, Heinolan, Hartolan ja Sysmän seurakunnat tähän mukaan. Ja myöskin laulajia Gloria-kuoroon tuli näistä pitäjistä ja jokunen vieläkin kauempaa. Tämä Gloria todella hienosti toteutti sitä tämän juhlavuoden teemaa, joka on yhdessä. Että oikein suuret kiitokset kaikille. Ja vielä sen verran, että
Gloria-kuoro oli tarkoitettu vain yhden projektin kuoroksi. Oli tarkoitettu, että no ensinnäkin, että kuulen itse tätä Gloriaa laulettavan, mutta myöskin siksi, että halusin näyttää heinolalaisille, itähämäläisille, että tavalliset kuorolaulajat, tavalliset hyvät kuorolaulajat pystyy ihan tämmöiseen huomattavasti korkeampaankin musiikkiin kuin mitä perinteisesti lauletaan. En väheksy myöskään muuta kuoromusiikkia tokikaan. Se onnistui ja näkyi siitä, että tuvat oli täynnä. Ja konserttien jälkeen mulle tultiin sanomaan, erinäiset kuorolaiset tuli sanomaan, että olisi kiva jatkaa. Niin todennäköisesti ensi syksynä Gloria-kuoro aloittaa toisen tuotantokauden. Sen verran kerron tässä siitä konsertin aiheesta, että sen nimi on Muistoa kunnioittain. Mutta kenen muistoa, niin se tulkoon vähän myöhemmin. Kiitoksia kaikille ja hauskaa vappua. Virallinen ohjelma päättyy siihen, että musiikin ystävät soittavat kappaleen Näitä polkuja tallaan, jonka on säveltänyt Matti Ruohonen ja sovittanut Raimo Lukkarinen. Olkaa hyvä. Kiitoksia yleisö, kiitoksia ohjelman esittäjät, muut paikalla olijat ja talkoolaiset, ja toivotan teidät tosiaan vielä tervetulleeksi 13. päivä lauantaina toukokuuta kello 17 Jyränkökuoron konserttiin musiikkiopistolle. Oikein mukavaa vappua, reipas henkistä. Kiitoksia.